Musta tuntuu, että mun päässä on vähän sellainen niinku keltainen tai oranssi oikein paahteinen kesäpäivä. Ja mua inspiroi niinku aika paljon nyt 70-luvun elokuvat tai värit, sellainen tuhnuisen pehmeä fiilis. Ei ne ehkä ole omakuvia, mutta ehkä aika moni, joka piirtää jotain hahmoja, niin piirtää niihin itseään. Ne on yleensä aina yksin jotain mietiskelemässä. Niin ehkä mä oon se. Mä olen Pauliina Holma. Mä olen kuvittaja. Viime aikoina mä olen hoitanut mun puutarhaa. Mä olen laittanut taimia itämään ja lukenut aika paljon. Mä myös kunnostan pientä venettä ja purjehdin sillä aina välillä. Voit sä vilkuttaa tänne? Mä luulen, että mun viehätys tuollaiseen niin kuin satujen maailmaan kumpuaa aika paljon mun lapsuudesta. Mä oon lukenut neitietsiviä varmaan 1000. Siellä oli salaovia ja siellä oli kartanoita ja mysteerien selvittämistä. Mä oon piirtänyt koko elämäni ajan. Mä halusin opiskelemaan graafista suunnittelua siksi, että mä halusin tulla kuvittajaksi. Sitten kun mä opiskelin, niin sit se jotenkin unohtui se kuvitus. Mä ajattelin, että ei musta niinku olekaan siihen tai jotenkin mä en niinku yhtään tykännyt siitä, että miltä se mun piirusjälki niinku näytti. No ei tullut kovin kaunis. Mulla meni tosi kauan löytää mun oma ääni. Mä olin niinku tosi kärsivällinen sen kanssa. Silloin kun mä oon parhaimmillani, niin silloin mun kuvitus tulee niinku tietystä paikasta. Se on niinku tämä maailma, mut mun säännöillä. Se on aika semmonen kiltti, turvallinen maailma. Siinä on jotain niinku vähän nyrjähtänyttä kuitenkin, koska mä tykkään itse vähän semmosesta niinku kummallisesta fiiliksestä. Eli siellä on sellaisia ehkä vähän semmosia psykedeellisiä elementtejä, kuten just jotkut eläimet tai kukat tai esineet, joilla on niinku oma elämä. Sellaista niinku maagista realismia. Mun piirrosjälki on aika herkkää. Useimmiten se on tosi sellaista niinku ohutta viivaa, aika yksityiskohtaista. Mä rakastan koristelua. Mä haluaisin koristella kaiken. Värit on aika hempeitä, tosi murrettuja. Mä piirrän kaiken mun työn iPadilla. Mä tavallaan niinku siis piirrän ihan käsin, mutta sit vaan niinku sähköiseen muotoon. Mä en tykkää paperista, enkä kuminpurusta, enkä tykkää kynistä. Mä en jaksa niinku roudata niitä ympäriinsä ja sit mä en halua paperikasoja, enkä kuminpurukasoja. No totta kai mä haaveilen siitä, että voisi elättää tällä ammatilla itsensä. Tää on kiva ala, tää on ihanaa työtä, mutta tää on kyllä välillä vaan semmoista saatanan kyntämistä. Jos haluaa olla kuvittaja, niin pitää ehkä pystyä sietämään epävarmuutta. Mutta kyllä se on ollut myöskin sen arvosta. Niin kannattaa olla kärsivällinen ja joutuu tekemään aika paljon töitä. Ja ehkä pitää olla sillä valmis niin kuin markkinoimaan itseään. Musta tuntuu, että se niin kuin kehitys tapahtuu siellä, kun mä teen itekseni vaan jotain. Niin mä toivon, että nyt seuraavaksi mä voisin pitää niin kuin lomaa, että mä saisin mennä sinne mun maailmaan ja hengata siellä hetken aikaa. Mun unelmaduuni olisi tehdä jonkun krumeluurisen, jonkun niin kuin karkkirasia tai konditorian lahjapakkaus. Sellainen oikein niin kuin ihana koristeellinen asia. Vuoden kuvittajaksi valinta niin tuli mulle tosi yllätyksenä.
mä olen siitä ihan hirveän iloinen. Tuli sellainen olo, että tuli niin kuin nähdyksi. Se aina vähän ehkä unohtuu, kun kuvaan tekee niin kuin yksinään töitä. Ja ei saa ehkä niin kuin mitään palautetta hirveän usein. Ja tää antoi mulle niin kuin tosi paljon lisäboostia ja energiaa niin kuin jatkaa.